Joo, mä oon Kylmäaja Iivari, toimii operaattorina SSAB Oy Raahen terästehtaalla. SSAB panostaa näihin erikoislujiin teräksiin. Varmasti just sitä kautta tuotu, että asiakas saisi lujempia ja kevyempiä tuotteita, mitkä sitten taas voidaan lukea, että ne on ympäristöystävällisempiä, koska sillä vähemmällä teräsmäärällä saadaan kestävämpiä tuotteita sitten tulevaisuudessa. No siis mun työpäivä lähinnä koostuu niin kuin eri tuotantolinjojen niin kuin tämmöistä valvomistehtävistä. Eli siis oikeastaan niin kuin se pääosa sitä työtä niin on varmistaa sen tuotantolinjan semmoinen esteetön käynti. Eli hyvin pitkälle valvomista ja sitten erilaisiin ongelmatilanteisiin puuttumista. Mä sanon, että sujuva toiminta linjalla saadaan aikaiseksi sille, että jokainen meidän tiimistä niin hoitaa sen oman tehtävänsä. Että se on tiimityöskentelyä, että jos joku jättää hommat tekemättä, niin silloin se linja ei toimi täydellä kapasiteetilla. No, nuorille haluaisin sanoa, että uskaltakaa ihan vapaasti epäonnistua ja kokeilla eri aloja, että itsekään en niin kuin pitänyt alun perin itseäni kovin semmoisena teknisenä ihmisenä ja ehkä vähän ujostelinkin semmoista miehistä teollisuusalaa, mutta kyllä täällä niin kuin ennakkoluulottomalla asenteella ja no just hyvällä asenteella niin pärjää ja pääsee pitkälle, että kannattaa kokeilla ja uskaltaa tehdä erilaisia juttuja.